Tällä videolla viimeistellään dekki. Sitä varten tarvitaan tietysti grippiteippi, joka liimataan tähän laudan yläpintaan, ja trukit, jotka kiinnitetään sitten tänne alapuolelle. Työkaluja, mitä tarvitaan. Tarvitaan teräsviivain grippiteipin leikkaamista ajatellen. Sitten leikkaamiseen tietysti vattopuukko tai katkoteräveitsi ja vanha ruuvimeisseli tai piikki tai mikä tahansa pyöreä metallia siinä, mitä ei ole maalattu, millä saadaan sitten nuo grippireunat taitettua siististi. Ja trukkien kiinnittämiseen tarvitaan tietysti ristipää ruuvimeisseli ja jakoavain tai mahdollisesti tuumakokoinen penkkiavain. Ja tietysti trukit tarvitaan ja sitten kaikki kiinnityspultit, mutterit, mahdolliset korokelevyt ja niin edelleen. Seuraavaksi laitetaan tuo grippi kiinni tähän lautaan. Otetaan tuo grippi tuosta ja sovitetaan sitä tuohon dekin päälle. Ja nyt niin kuin huomataan, niin grippi on pikkusen liian kapea, niin nyt on päätetty tässä tehdä sillä tavalla, että leikataan tämä pituussuunnassa halki, tämä grippi jätetään tähän keskelle dekkiä, semmoinen pieni kohta, missä ei tuota grippiä ole ollenkaan. Ja sitä varten kannattaa laittaa grippi nurin perin tuohon alustalle. Ja tuota, pienet mittaukset kannattaa tehdä tässä kohtaa. Merkitä tuo puoliväli tuohon ja sen jälkeen kun se on merkitty tähän, niin leikataan sitten tuosta. Täällä on myös tämmöisiä pieniä reikiä, mitä voi käyttää apuna, jos ei jaksa mittaamaan ruveta. Ja saatu leikattua tuosta keskeltä, sen jälkeen tuohon lautaan piirretään tai teipataan tai merkitään jollain tavalla ne merkit, minkä mukaisesti sitten tuo grippi liimataan tuohon dekin pintaan. Me käytetään tässä nyt maalariteippiä. Se on hyvin yksinkertainen tapa merkitä suoraan täsmälleen samanlevyinen linja tuon laudan keskikohdalla. Nyt kun tuo teippi on tuossa, niin sen jälkeen ruvetaan tuota grippiteippiä mallaamaan tuohon sen viereen, ja nyt pitää huolehtia siitä, että tämä grippiteippi ei missään kohtaa sit jää tuon teipin päälle. Et sitten tuota, teippiä poistettaessa, niin se ei revisi sitä grippiteippiä, eikä grippiteippiä myöskään ilmaa sitten. Ja lähdetään tuota ihan noseen kärjestä. Sinne tarkasti liimataan tuon teipin reunan mukaisesti tuo grippiteipin reuna, ja sen jälkeen lähdetään täältä sitten pikkuhiljaa poistamaan tätä suojapahvia tältä grippin alapinnasta. Ja koko ajan katsotaan, että seurataan tuota teipin reunaa. Tärkeää on huolehtia siitä, että tänne ei jää kupruja eikä sitten myöskään ilmakuplia tänne väliin. Kannattaa niitä pieniä kupruja sieltä aina pyyhkiä ulospäin tästä dekistä, niin ne lähtee sieltä kyllä yleensä aika siististi. Ja jos tuntuu hirveän karheelle tämä grippi, niin voi tietysti käyttää myös hanskoja tässä vaiheessa. Noin, sitten toinen puoli. Kun saatu tuo grippi liimattua, niin merkitään sitten tuolla vanhalla ruuvimeisselillä tai piikillä tai sillä pyöreällä metalliesineellä sitten nuo grippin reunat ja leikataan sen irti. Tärkeää on tässä vaiheessa huolehtia siitä, että kun piirretään tuota reunaa, niin tuo ruuvimeisselin kahva osoittaisi koko ajan laudan keskelle päin, niin sen takia ettei vahingossa viiletä tuolla reunalla tai tuohon grippiteipin reunaan käsiä auki. Nyt kun on saatu tuo grippin ulkoreuna tuonne piirrettyä tuolla puikolla, niin sen jälkeen lähdetään leikkaamaan. Ja leikkaaminen tapahtuu sillä tavalla, että otetaan katkoteräveitsi tai mattopuukko tai kääntöteräveitsi, rakkaalla lapsella on monta nimeä. Ja
leikkaaminen täältä alapinnan puolelta ylöspäin. Pikkusen tuo veitsi vinossa tuolla sillä tavalla, että sitten tullaan tuolta siististi tuon dekin muotoilujen mukaisesti. Varotaan, ettei viiletä sitä dekkiä sieltä rikki. Ja sitten samalla pitää varoa myös sitä, että veitsi ei limsahda nyt sitten itseen, koska nyt joudutaan vetämään itseenpäin tätä veistä. Ja sen lisäksi tämä veitsen kärki tulee tästä gripistä läpi. Sitäkin pitää varoa, ettei toisella kädellä myös vahingossa nojaa siihen päälle. Ja sitten myös tämä grippiteipin reuna täällä niin on hyvin terävä, ei kannata piiltää myös rannetta siihen auki. Tukikäsi kannattaa laittaa tänne mahdollisimman kauas laudalle, mutta sillä tavalla, että se on kuitenkin tukevasti ja sillä tavalla, ettei vahingossa viilä sitten itseään tukikäteen. Ja sen jälkeen lähdetään tuolta reunasta tuomaan tuo veitsi tuonne. Ja koko ajan varovaisella tatsilla seurataan sitä dekin reunaa siellä. Ja tyylisellä veitsellä ihan turha edes kokeilla. Noin. Ja sama toistetaan sitten koko dekin. Gripin reuna on leikattu, voidaan repiä tästä keskeltä tämä teippi, jos sitä on käytetty siinä mallina. Ja sen jälkeen otetaan tuosta sitten irti leikattu tommonen grippiteipin palanen, jota käytetään sitten tuossa grippiteipin reunan viimeistelyssä. Ja nyt tarkoituksena on siis hioa nimenomaan tätä grippiteippiä, ei tätä dekkiä, eli hyvin loivasta tuu. Grippiteipin reunan hiominen on sen takia tärkeää, että tähän ei jää silloin semmoista terävää kulmaa, mistä tämä grippiteippi saattaisi lähteä repeytymään irti. Eli tarkoitus on siis pyöristää tämä grippiteipin kulma semmoiseksi, että se pysyy hyvin kiinni. Seuraavaksi kiinnittää trukit. Trukkien kiinnittäminen kannattaa aloittaa siitä, että ihan ensimmäisenä jollain terävällä esineellä, esimerkiksi piikillä tai ruuvin kärjellä, painetaan täältä laudan alapinnasta pienet reijät tuonne grippiteippiin. Nyt kun me ollaan tässä niin lähellä tuota grippiteipin reunaa, niin se vähän saattaa vahingossa nostaa sitä ylöspäin, että varovasti sormella painaa vastaan. Sen jälkeen tältä laudan yläpinnan puolta painetaan piikillä tuo reikä vielä siistiksi, etenkin nyt näin lähellä on tuo grippiteipin reuna tuossa, niin kannattaa olla hyvin huolellinen, että siitä saadaan siististä tuonne reunaan saakka. Ja toistetaan samaa kaikille reille. Kun on senkkaukset saatu tehtyä, sen jälkeen kiinnittää sitten nämä trukit pulteella kiinni tähän dekkiin. Ja jos käytössä on tämmöisiä korokepaloja ja etenkin jos ne on muotoiltuja sillä tavalla, että toinen puoli esimerkiksi on korkeampi kuin toinen, niin tässä vaiheessa pitää nyt ehdottomasti katsoa, että ne menee sitten oikein päin, että se trukin geometria toimii oikein. Ja se kannattaa myös muistaa, että aina kiinnittää trukit sillä tavalla, että kingpin osoittaa tuonne niin kuin laudan noseja tai teiliä kohti, eli poispäin laudan keskeltä. Silloin trukki yleensä on aina oikein päin. Ensimmäisenä laitetaan pultit paikalle. Sen jälkeen spaceri tai korokepala. Ja lopuksi mutterit.
No. Dekki olisi nyt valmis ja sillä sitten voisi lähteä tuonne kruisailemaan. Kiitoksia kaikille, että oli mielenkiintoa seurata tätä meidän videosarjaa tästä laminoidun tekin tekemisestä. Ja meiltähän löytyy sitten tuolta tuo liimapuulevy versiokin. Joten ei muuta kuin kovaa ajoa.